Morjesta! Sehän on suurleuka täällä ja nyt rupes tekee mieli ehkä vähän erikoisempaa sikaaria. Tällaista en ole aikaisemmin nähnytkään enkä kuullutkaan, paitsi just tää kyseinen yksilö on mulle tuttu, koska se on mulla. Se on Cao Maduro Robusto. En ole Cao Maduro-sarjasta tosiaan hirveästi kuullut ja Saksan kaupasta tätä ei tällä hetkellä ainakaan saa. En tiedä, onko koskaan saanut. Mulla ei ole tietoa, mistä tää sikari on ostettu. Tää tuli mulle suuremmassa satsissa tuossa viime vuoden vaihteessa ja netistä kun kattelin, niin kyllähän näitä jostakin päin saa. Ja tää on tosi siistin näköinen, hyvin kulmikas malli. Hyvän näköinen vyö, punainen vyö, missä on kultaiset tekstit ja pari tuollaista viiruun menee, niin sit tulee melkein mieleen joku määrättään kanssa, mutta tää on kuitenkin nyt ehtaa Cao. Tän pitäisi tosiaan robusto olla, mutta tää kulmikas muoto ehkä vähän hämää. Se on aika pikkasen oloinen, mutta toisaalta jos se olisi pyöreä, niin kyllähän se sen pari senttiä varmaan on. Ja siitä syystä, että tämä on aika snadi, niin lähden aloittelemaan ainakin tällä pikkuporalla. Jos tarvii, niin sitten tätä voi tietysti porata isommalla tai jopa leikata. Tämä on myös huomioitavaa se, että tämä on erittäin kova tämä rakenne. Tämä ei anna kyllä yhtään periksi, kun tästä puristaa. Hyvissä olosuhteissa tämä on humiduuris lepäillyt nyt jo melkein vuoden meikäläisellä, enkä tiedä kuinka kauan sitä ennen jonkun muun humissa. Tuoksu on aika mieto kaikin puolin. Vähän sellaista jotain öljyistä parfyymiä. Veto on tiukasta, tai siis tästä kovasta rakenteesta huolimatta ihan hyvä. Kylmässä maussa on ehkä kaakaoa. Ihan sitä oikeaa kaakaota, 100% kaakaojauhetta. Ei oikein muuta löydy, sitäkin on vaan häivähdys. Toivottavasti se joltain siis maistuu. Ja nythän me se selvitellään. Lämmitellään nyt vähän instata. Ja mutta tää on kyllä niin boxpressed malli kuin vaan voi olla. No nythän sit makuukin rupesi löytymään. Musta pippuri ensimmäisenä mieleen, joka on heitetty mustan kahvin sekaan ja sinne on vielä ripautettu tosiaan sitä kaakaoa sekaan. Erikoisen oloinen. Madurimaista voimaa löytyy sekä myöskin aavistusmakeutta, kuten ehkä Madurosta voi odottaa. Ihan hyvät savut. Mukava tuoksu lähtee. Mut vaikuttaa aika voimakkaalle sikarilta. Tätä siis voimakkaalta sikarille. Miellyttävän oloinen tuttavuus. Mukava sytyttää ihan uusi pölli, vaikka Cao nyt olenkin poltellut, mutta en ole tällaista ikinä. Vaikuttaa lupaavalta. Palaillaan taas kohta asiaan, kun se etenee siitä tuttuun tyyliin. Mutta ei nyt ainakaan vielä toistaiseksi ole mitään huonoa sanottavaa. Erikoinen kyllä ja vahva. Katsellaan. Komia valo on tuolla ja Cao sikari tällä etenee hiljalleen. Ja jospa itsekin tähän kuvaan liityn näin. Se on ylittänyt jo ehkä puolivälin. Tämä on aika hyvä sikari toisaalta. Tässä on myös vähän ehkä tylsääkin. Tämä toistaa vain ja ainoastaan itseänsä. Tässä ei ole nyt mitään sellaista säväyttävää tapahtunut, mutta toisaalta tämä ei ole huonokaan, se on hyvä puoli. Meinas ryökälle tervaa puskea, me kattelin, että joku sellainen pie helmi tuohon tuli, mutta pyyhkäsin sen pois, eikä se ole uusinut. Silloin alkuvaiheessa porasin sitten sillä isommalla poralla, niin ei se nyt oleellisesti vaikuttanut mihinkään, kunhan kokeilin. Tämä on pelannut hyvin ja nöyrästi. Maistuu kyllä hyvälle, mutta ei ole tosiaan muuttunut maku mihinkään. Mutta aika pehmonen. Jos tämä oli alkuun vähän voimakkaampi, niin joko mun makuhermot on sitten turtunut tai tämä on oikeasti pehmeä sikari. Mutta nyt tässä kohtaa tätä voisi suositella vaikka aloittelijoillekin. En tiedä vaan mistä näitä nyt sitten saa. Mutta tämä on eksoottinen tuulahdus maailmalta. Se on myös mielenkiintoista, vaikka on edelleenkin näin neliskulmainen tämä sikari, niin miten se pyöristyy tuosta kohtaa, mistä se palaa ja tuhkaa totta kai ihan pyöreä eikä nelikulmasta. Mun niinhän se on, että pyöreähän on sikarille se luonnollinen muoto. Näähän pakotetaan tämän malliseksi, niin en tiedä sitten onko se hyvä vai ei, mutta
Boxpressethän on ihan suosittu tyylimaailmalla. Ei tässä nyt oikein osaa sen kummempaa sanoa. Hyvä sikari, mutta ei mitään säväyttävää, ei mitään sellaista ultimaattista kiksiä, mutta ei missään tapauksessa huonoja makujakaan. Toisaalta sekin on hieno juttu, että tätä ei nyt ehkä heti osaa verrata mihinkään. Kyllä tässä on se oma Kaon tyyli ja maku. Äkkiseltä en ehkä vertaisi tätä mihinkään Kaon muuhunkaan malliin, mitä olen poltellut. Mutta madurumainen purasuoni, joka on nyt jo kyllä hyvin pehmeä, niin kuin sanoin. Tylsä, mutta erikoinen. Aika mielenkiintoinen siis kaiken kaikkiaan. Ja katsotaanpa tuohon loppuun saakka ja heitetään pisteet sillä. Se on tullut Kao tiensä päähän ja ihan kiva sikari. Tää on taas nyt sellainen yksilö kyllä oikeastaan, että tää ei mitenkään jää erityisesti mieleen, mutta ei nyt huonokaan. Jos näitä sattuisi kohdalleen, niin saattaisin hankkiakin. Vähän vaikea selittää, että mistä se johtuu, mutta siis tässä ei ole mitään huonoa sanottavaa. Ehkä vähän tylsä, pitkästyttävä, mutta on mulla ehkä mielessä jotain muita sikareita, mitä ottaisin mieluummin kuin tämän. En tiedä miksi, mutta hyvä, miellyttävä, tummasävyinen, tummapahtoinen. Kohtuullisen voimakas, joka on kyllä loppuun kohti vähän ehkä pyöristynyt, ollut miedompi. Nytkään tämä ei ole mitenkään erityisen väkevä tai mennyt huonoa suuntaan. Alkaa vaan polttaa jo sormia ja ei tästä saa enää mitään irti. Toisaalta suur plussa siitä, että tämä on loppuun asti pelannut hyvin. Ja nyt se on jo ihan pyöreäkin. Vielä se savua ei ole enää kummoset savut, mutta hyvät. Maku on edelleen hyvä ja ehkä jotain sellaista, jos oikein mielikuvitusta käyttää, niin sellaista paahdettua mantelia saattaisi löytyä tästä. Kaiken kaikkiaan ollut tosi positiivinen kokemus. Ei oikeastaan mitään negatiivista tylsyyden lisäksi, paitsi se, että se terva tosiaan kävi tuossa sellainen pieni tippa, mutta se on jo poistunut. Se on tullut nyt tiensä päähän. Se on aika heittää kohta tuohon tuhkakuppiin näiden muiden tumppien seuraan. Se saa mennä nyt ja pisteeksi annetaan tälle 7.40. Et kyllä tämä vähän jätti kylmäksi, mutta en oikeastaan osaa sanoa, että millä tavalla. Et vähän mielenkiintoinen kysymys, mutta hyvä sikari. Suosittelen kokeilla, jos vastaan tulee, mutta ei tämä oikein mun suosikki nyt ole, vaikka toimi hyvin ja maistuu hyvällä. Kiva, kun katselit tämän pätkän ja palaillaan taas ensi videolla. Morjes!